kioski, jot oli ysärin alku. Onkolen haaviin pienet pääs karku. Et taida tietää, mitä Nagasakis tapahtu. Miltä laitila ja tonni kalaa palannu. Raavittiin mere, koralla ja käyriä. Joko heitti päärynä, tyyden pesee täysiä. Tonni kala siivuista, fisu pesä myna. Lihat ilman ruotoja, ihan vitu jepa. Osa pari hyvää, file rauskikkaa. Ilmassa emokala, fatsolle flippa. Kahvita uolla, wasabista pajari. Mässyihin mustikala, ihan vittu kavai. Pallukalla ruletissa varovainen murune. Meitsi oli perkamisen maru, teitsurune. Saalista parhaat, hiro jäpä aine sai. Leikka yhä kalaa, mutta hiro on jo samurai. Parhaat lihanpalat, laatu korin keräsin. Joka päivä kalan haju sormissa heräsin. Tonnikala hommissa, aine samat kaavat. Parvella kaloja, aine samat naamat. 95 alkoi parempi olla. Sisikala leikkuuta, sisi puukolla. Tarinoita satamista Okinavan, missä leikkasi joka vitu tonni kala. Mä en niistä paskaakaan murehdi, pureksi kamikaze nagetti. Valtameressä löytyy silti kaiken sorttiin, leijon lohta ja viiden tähden matomoni. Ypenä kannan seurastajan essu, 1-2 alan leikkaa, ikuista tonni kala kekaa.